Välikkö! Kato, siihen asat. Haavia uusi elämä. Oma maalin kautta. Nyt mennään, nyt on tilaa, nyt mennään. Me sit vaan tavan läpi. Sitten päätyy. Keltainen vie. Punainen johtaa 2-1. Mä oon muu. Mä ehkä annan sinun ykkönen vie. Kuka siellä oli viimeisenä pää? Kyllä. Ketä mä osuutan? Joo. Oikein. Tääkin kyllä paras oli kun Joeli vaan hiukset sieltä, niin mä näen hiukset ja siihen vaan. Mä vaan mietin, että se voi vähän kirpastaa. Se osuu tuohon. Oli talous tossa. Joo, kuvioita ja taktiikoita, nyt kun tiedätte mikä homman nimi on. Ja pikku reikkas. Olis kaikilla sukat kiinni ja toi varvistin päällä. Oh. Oh.